Olen Petteri Jämsä ja työskentelen tällä hetkellä konepajalla. Olen opiskellut osassa tekniikan yksikössä kone- ja tuotantotekniikan linjalla Levyssä Päihitsaajassa. Päädyin opiskelemaan osaan, koska metalliala on aina kiinnostanut minua. Osaassa opiskelu oli hyvin helppoa ja mukavaa. Kaikkea sai opetella, mitä halusin, ja aina sai neuvoa ja kannustusta opettajia. Valmistuttuani työllistyin konepajan. Ennen työllistymistäni olin työpaikalla oppimassa ja oppisopimuksella konepaja. Olen OSAO-alumni, koska tunnen voivani auttaa oppilaita valmistumaan ammatillisesta koulutuksesta ja myöskin työllistymään. OSAO. Kaikki on mahdollista.